Me olemme täällä taistelun kuumimmassa tuoksinassa. Olemme kuin tulisilla hiilillä. Ihmiset kohtelevat meitä huonosti, mutta ainahan niin on. Se, joka tahtoo taistella totuuden ja oikeuden puolesta, älköön pukeutko parhaisiin housuihin, sanoo Ipsen. Harpunsoittajatteret ovat yhä jatkuvasti täällä herroja huvittamassa. Mutta me, jotka tahdomme kohottaa naisten sivistystä, me ikävystytämme heitä. Puhutaan köyhyydestä, kun on kysymys muutaman roposen lahjoittamisesta syttölyseolle. Mutta illallisten viettämiseen harvoin kanssa. Siihen heillä kyllä on varaa. Oh, tämä kurjan kurja maailma.